Johanna Matintalo, viime viikonloppuna sprintti sujui hyvin Rovaniemellä. Millä odotuksin huomenna rukatriplan avaukseen? No erittäin mielenkiinnolla, että kivempihan näihin kisoihin lähtee, kun on hyvät kisat alla nyt Rovaniemeltä. Ja kyllä semmoinen ihan vähimmäistä voit itselle on totta kai jatkoon pääsy. Ja viime vuonnakin oli jatkossa ja koen kuitenkin, että siitä viime vuodesta on vähän menty eteenpäin, niin haluan kyllä sitä välieräpaikkaa lähteä ehdottomasti sitten tavoittelemaan, mutta hiiletään ensin ne aikajat ja yritetään siitä päästä jatkoon. Ja sitten jatketaan lauantaina perinteisen kympillä. Se on sulle vahva laji kuitenkin. Joo, kyllä siihen niin kuin lauantaillekin on ihan odotusarvoa, että noita perinteisen normaalimatkoja nyt ei ole kuin yksi semmoinen puolikas tältä kaudelta takana Oloksella se 5 kilsaa, niin on aika arvotus itsellekin, mikä se on se oma normaalimatkan kunto perinteisellä, mutta kyllä sprintti on sen verran hyvin nyt sujunut ja se lyhyempikin pertsä meni ihan jees, niin ihan hyvällä odotuksella sinnekin, mutta tosi vaikea asettaa mitään niin kuin sijoitustavoitetta ehkä sen lauantaille. Sitten on vaikea sanoa, että miltä sieltä lähdet sunnuntaina, mutta sunnuntaina on myös mielenkiintoinen kisa taka-ajo. Joo, että kyllä mä tykkään, että vapaalla pääsee hiihtämään hyvissä letkoissa ja porukoissa toivottavasti, että kun se on itselle ollut kuitenkin vähän haasteellisempaa, niin se olisi semmoista vähän boostia sit siitä, kun on muita ympärillä. Ja kyllä mä niin kokonaiskisasta, että nimenomaan sit siitä sunnuntaista, kun siellä ne sijoitukset sitten kokonaistuurilla ratkotaan, niin kyllä mulla tavoite on, että siinä pystyisi sinne pistesijan tuntumaan hiihtämään. Oikein hyvät tsempit rukatriplaan. Kiitos.